No niin, terve taas toistamiseen. Ja tässä nyt käytiin herppimässä Spritea ja Hillosta. Hillosta ei voi herppiä, mutta karakuituskin niin tungettiin maahan, niin no jotakuinkin maahan. Ja niin tässä tosiaan kuvaaja mä työnnän tän kuvaajan, missä on skootteria ja se skootteri on siinä kauramoottori. Ja niin. Seikkailuvideo tuossa kakkosesta huomaan, että varmaan että käynnittää tutulta maastolta, jos kuvaaja nostaa kameraa ylöspäin. No. Jos alkaa näyttää tutulta, niin voitte pistää kommenttia tai olla pistämättä. Ja niin eihän se pitää tutulta näyttääkään mitä ihan ei eri välttämättä, mutta joku paikka siltä. No niin, mennään vaikka eteenpäin. Eteenpäin. Ja niin tosiaan se oli viime versiossa, viime videossa eikä versiossa, niin viime video oli erehdys pienoinen, koska se ei ollutkaan mikään juoppo ja herppimispaikka, vaan se oli niin kuvaajan yhden kaverin toi olevinaan sellainen kokoontumispaikka juttu. Kuvaaja voi vielä lisätä tietoa, jos haluaa. Juu, se oli semmonen, ei ne vaan aluksi huomannut, että mikä se oli, mutta se oli semmonen Juu, hyvä. Ja mä tiedän muuten yhden hieno ralliauton. Niin. Täällä on sellainen, mikä Fiatti oli. Mennäänkö siitä katsomaan? Joo, missä semmonen sitten on? Sellainen on tuolla eteenpäin mennä. Joo. Ja siellä on pari kerrostaloa. Ja sitten pieni liekkä. Nyt tästä. Joo. Se oli kyllä mulle niin hauska aamuna vaan kouluun. Niin. Oli se aika muista. Joo. Joo, mennään tänne päin. Kyllä. Okei, katsotaan. Jos se on teistäkin tylsää, niin minusta tehtä, että näkyy pelkkää soraa. Niin se on aivan ymmärrettävää. Soraa laitetaan vaan vanhojen mummojen takia kielelle. Ainakin minun. Pistäkää kommenttia, jos olette eri mieltä. Tai samaa mieltä. Niin. Ja jos tykkäsitte videosta, niin voitte laittaa tykkäyksen. Jos ette tykännyt, niin voitte laittaa ei tykkäyksen. Ja tästäkin vielä eteenpäin muistutukset. Mutta ei hetkinen, arvaasin miten. Kuvaaja. No mitäs? Tässä niin Uusi Sibelius. Ford. Ei täällä päin Fordia ole siis. Ei kun sinä puhut minusta. Joo, hei. Fordia tuolla edessäpäin. Mä näen niitä kerrostalojen ikkunat. Joo. Jatketaanko nyt vähän aikaa tätä kävelyä, niin pysähdytään tuohon tien laitaan. Pidäpä sinä tätä kuvaa ja kameraa. Niin, Noniin. Näytän missä ne ikkunat näkyy. Tai pitäisi näkyä. Mä zoomaan nyt vähän kameraa. Se näkyy tuolla aika lailla keskellä kameraa nyt sellainen torni. Joo, ja jos näette niin hyvä. Ja nyt kuvaaja voi taas pitää kameraa ja meikäläinen ottaa tänne haltuunsa. Löytyy mennäänkö me eteenpäin? No mennään vaan eteenpäin. No voi nyt vitsi. No seuraavassa videossa ralliporttiin. Nähdään. Joo.